Morjesta! No pitää mennä nyt joku juoni olla. No siis, Tai kato, mä oon Toni. Mä oon Senja. Mä oon Emil. Me ollaan Kolmosen kaverukset. Tää on meidän ensimmäinen video, kun me tehdään YouTubeen joku tällainen video itsestämme. Ja tässä videossa me esitellään toisemme. Ilman, että me tiedetään. Kyllä. Mitä muut meistä sanoo. Tai loput. Joo. Mm. Kuka haluaa lähteä ensimmäisenä? KPS. Joo. Te kaksi eka. Joo, niin. KPS. KPS. Damn. Sitten kumpi häviää säännöllä. S. KPS. Mut mitä? No, Minä lähten. Okei. Hei Sylvain. Nytten mä jäin tänne yksin. Elikkä Senja lähti ja me kerrotaan teille vähän meidän kaverista Senjasta. Kyllä. Ilman, että se kuulee mitään. Siellä noin plot twistailee, että mitä ihmettä ne musta oikeasti sanoo. Kumpi aloittaa meistä? No siis Senjahan on tosi luova, että Senjallahan on ollut vaikka mitä kirjaprojektia ja tämmöstä. Ja itse asiassa me ollaan siitä itse asiassa Senjan kanssa vähän puhuttukin silloin, kun se on kaikenlaisia kirjoja tehnyt. Mä en niistä liikaa paljasta. Mm. Me ollaan kanssa tunnettu tuolta ihan alakoulusta asti se Kolmoset. Siinä nimessään päättelee se, että me ollaan kaikki tavattu sitten Kolmosesta. Mutta minä itse olen tavannut Senin jo Eskarissa asti. Joo. Joo, me ollaan Senjan kanssa vietetty niin kuin useita välitunteja silloin ala-asteella ja mä muistan kyllä semmoset, että Senja otti kaikki mukaan ja niin kuin edelleen on samaa Senjassa, että se ei muuttunut mihinkään. Ja kauheasti tykkää puhua kaikista sen lempisarjoista ja elokuvista ja Ne kertoo mun luonteen, mun mielenkiinnon kohteet ja mun harrastukset. Kadit. Ja varmasti kauan kun me ollaan tunnettu, mä ainakin veikkaan silleen. Mä veikkaan, että Toni vähän komppaa Eemiä. Ja sit Eemi kertoo joku yksityiskohdan ja sit Toni saa siitä kiinni ja lähtee selittämään. Mä veikkaan, että tässä käy silleen. Mut katsotaan, saattaa olla väärässä. kyllä. Semmosta on Senjassa. Senja on ollut meillä tosi luova. Me ollaan järjestetty kaikkia juhlia sen toimesta. Ja sitten tääkin taisi olla alun perin vähän sen idea tää meidän YouTube-kanava. Se jäi meidät puhuttua siihen ja me lähdettiin kaikki mukaan ideoimaan sitä tässä. Kyllä. Ja me ollaan tosi paljon koettu. Yhdessä me ollaan tehty kaikkea. Me ollaan menty matkoille, me ollaan käyty tuolla grillaamassa ihan tässä lähiaikoina. Me ollaan tehty ihan hirveästi kolmistaa ja tämän YouTube-kanavan perusteen tai alun perusteella, niin ei se ole se meininki loppumassa ainakaan vähän aikaa. No niin. Toni jää tänne seuraavaksi. Hyvästi. Tässä vaiheessa katsojille voin kertoa, että tämä on meidän studiomme. Myös tunnettuna minun asuntonani. Sieltä saapuu sen. Morjesta. Juuri äsken puhuimme sinusta täällä katsojille. Puhuitte musta kuitenkin paskaa. Tietysti. Kerromme kaiken, mitä ei saanut kertoa. Eka asia. Ehkä pitäisi kertoa vähän Tonista. Sen tämmösen mukavaan tuoliin tässä näin. Varmaan taas niitä kivanhoja koulujuttuja, en tiedä. Voi olla. Toni on semmonen tosi luova ja syvällisesti ajatteleva ihminen, joka osoittaa monta näkökulmaa esiin. Tonin kanssa mä oon tuntenut kolmosluokasta asti. Me ollaan menty ihan siitä jopa käsi kädessä kaverisuhteessa suoraan tähän pisteeseen asti. Me ollaan oltu parhaat kaverit varmasti kolmosluokalta asti. Joo. Sitten 9. jälkeen tiet erkaantui koulujen perusteella, mutta kaverisuhde pysyi samana. Mahtavaa. Mä oon tunnut Tonin tuolta ala-asteen iltapäiväkerhosta, jossa me leikittiin parpeilla paljon ja keksittiin kaikkea semmosia niinku tosi mielikuvituksellisia niinku pelejäkin. Tehtiin vaan pihalenkkejä ja sellasia ja sitten ala-asteen jälkeen niinku kaverisuhde pysyi, mut lähti eri kouluihin, mutta ja sitten ei me olla vieläkään samassa koulussa, mutta kaverisuhde on pysynyt. Ottaakohan ne
puheeksi mun kirjaprojektit. Mullakin on kirjaprojekteja ollut. Vai. Puhuisko ne mun vaikuttamisjutuista? Kaveriluhde on itse asiassa mun mielestä vähän vahvistunut, vaikka koulut erkani meillä kaikilla. Niinpä. Se oikeesti vahvistunut. Me ollaan paljon enemmän tehty sen jälkeen, kun me mentiin kaikki keitteillemme. Kyllä, tähän käteen. Hell yeah. Tonin kanssa on helppo olla mun mielestä samaa mieltä. Oo. Tonin kanssa on kans melko helppo ystävyystä ja Tonista saadaan varmasti jotain itseäkin tehtyä ja mekin ollaan saatu. Mutta ne on aina hyvän tahtoisia kuitenkin. No tietysti. Miten sä olet? Ei vaan. Mitä sanoit eilen? Ammutaan raketit omiin persi. Ei leikatkaa! Ei saa spoilata tulevia videoideoita. No niin, sieltä kuuluu jotain kikatusta. Vedetään Tonin kämppä uudestaan. Tuleekohan sieltä? Mä kuulin. Sun kaivataan täällä. Joo. Noin, nyt se kuvaa. Elikkä nyt Eemi joutui sinne piinapenkkiin. Joo. Mä ottaisin varmaan siitä eroa, että Eemi on tosi urheilullinen mun mielestä. Joo, nyt on ollut kyllä niin toi salijuttu, että mekin käytiin kuntosalilla. Mä en ihan ole niin nyt saanut sitä kuntosalidraivia, mutta me käytiin siellä ja Eemikin siellä näytti kaikkea laitteita. Kyllä. No. Tervetuloa. Tämä on minun huoneeni. Kyllä. Tämä on meidän studiomme ja minun asuntoni. Mutta koska täällä me kaikki hengätään, niin hemmetin paljon, anteeksi, leikatkaa pois. Niin tämä on minun huoneeni. Haluan tässä kohtaa korostaa. Paras koskaan tehty elokuvasarja. Jurassic Park. Ehkä voi olla vähän parempia, mutta silti dinosaurukset lähellä sydäntä. Ja sit Eemi on mun mielestä tosi antelias kyllä. On. Että huomaa, että jos jollain on vaikka paha mieli, niin haluaa just piristää. Joo. Sitten kaikki liikennejutut, siis junalla matkustaminen. Me ollaan tehty nyt se eka junareissu kolmistaan Joo, se oli tosi kiva. Eikä sitäkin tällä kanavalla. Joo. Me tullaan tekemään lisää junareissuja. Todellakin, se on ihan mahtava reissu. Voinko mä itekin kertoa jotain itsestäni sillä vähän? Joo. No, mä oon tosi pitkä. 165, ei mitään. 185 senttiä pitkä ainakin. Ja mä oon tosi humoristisesti kuvattu henkilö. Mä käyn salilla. Ja enpä tiedä. Mä annan minun kaverinen kertoo teille loput. Jurassic Park ja Jurassic World on tosi kova juttu. Kyllä. Siellä se on tauluhuoneessa. Kyllä. Ja osaa hyvin tehdä kaikkea referenssejä ja osaa melkein sanasta sanaa. Se on mun mielestä tosi hieno taito, osaa tehdä sanasta sanaan oikeasti. Lähtee mukaan kaikkiin uimarantareissuihin Niin tosi heittäilemiskykyinen. Kyllä. Ja Eemin tosiaan mä oon tuntenut Eskarista lähtien. Onko vielä lisättävää? No, tässä nyt juuri tuu mieleen. Se oli tiivis puhe. Emmetti. Tule takaisin. No minä tulen. Tässä me esiteltiin toisemme, ei itseemme vaan toisemme. Kiitos kun katsoitte tämän videon, jos kukaan tätä katsoo. Tervetuloa matkaan mukaan, jos tulet ihan jäädäksesi, koska tämän perusteella et kun se lähtisi. Niin, mä vaan surkeita tupetta. Katsotte 10 sekuntia sen meidän flakuties. Mutta kiitos hyvät ystävät. Kiitos. Kuvailitte minua ainakin omasta mielestäni hyvin. Kyllä, samaa voin sanoa. Kyllä. Jep. Hyvä, nähdään ensi videossa. Morjens. Moi. Hei hei. Voi virkele.